ideahan lähti sitä oikeastaan kumpuamaan, kun ensimmäinen elokuva ensitreffit oli tehty valmiiksi. Meillä oli helmikuussa 2017 ensi ilta, niin siitä varmaan menisi joku viikko-kaksi, kun alkoi vähän rauhoittumaan ja ajattelemaan, että no niin, ensimmäinen tehty, että pistetään toista putkeen vaan ja nyt en halua tehdä mitään pientä suomalaista komediaa, vaan tehdään saman tien tämmönen Hollywood-leffa tuon tänne Varkauteen. Ja siitä lähdettiin sitten kehittelemään ja se yksi kesä, se 2017, niin se oli sitä kehitysvaihetta ja olikohan syksyllä rupesi vähän muodostumaan tarina siihen ympärille ja tarkemmin, että mitä tässä tehdään ja missä kuvataan. Ja sitten se koko 2018 vuosi oikeastaan meni tässä niin toteuttamisen ja rahoituksen keräämisessä. No pääroolissa tätä Ryanin roolia meillä näyttelee sellainen kaveri kuin Cameron Duckett ja sitten hänen parasta kaveria Jerryä näyttelee Keenan Proctor, tämmöisiä nuoria näyttelijöitä tuolla Los Angelesissa. Ja sitten suomalaista näyttelijöistä tätä päähenkilön isä näyttelee Jarkko Tamminen, joka sitten spoilerissa tässä leffan alussa kuolee. Ja hänellä avustajana toimii tämä Janni Hussi, joka sitten näyttelee tämmöistä poikien eräänlaista, sanottako hyvin sanottua neuvonantajaa kautta hostia, kun pojat saapuu tänne Suomeen. Ja toimii he tämmöisenä oppaana sitten loppuleffan ajan. Mansikka oli tukemassa tätä meidän American Film Market-matkaa. Se käytiin vähän katsomassa noita kansainvälisiä vesiä ja Markko Kemstan kokeilemassa, miten tämä niin elokuvan esittelymä tuolla maailmalla tapahtuu. Ja mielenkiintoinen viikko tosiaan siellä Santa Monicassa pidettyssä festivaalilla ja saatiin tämän rahoituksen avulla vähän niin parempaa jalansijaa sinne, ettei joutu vaan niin pikkupasseilla käymässä ja pyörimässä, vaan meillä oli varaa näin ottaa myös oma toimisto sinne ja sitten näin kutsua sitten muita vieraita käymään omissa tiloissa ja saamaan vähän niin tämmöistä syvempää kontaktia ihmisiin. Siihen yksittäisen reissuun niin olihan se erittäin suuressa roolissa, että kuitenkin se rahoitus oli se 2 pinnaa vai paljon se on, että oikeastaan omat rahkeet niin kuin suunniteltiin alun perin varmasti olisi riittänyt vaan lentolippuun, majoitukseen ja johonkin 1-2 henkilön passeihin, mutta nyt kun sieltä saatiin ihan hyvä tommonen sviitti ja kaikki nämä muutkin mahdollisuudet sen kunnostaa sen sviitin, niin avautuu aika paljon väliä sitten muihinkin seminaareihin ja tapaamisiin sun muita, niin kyllähän sitten oli ihan eri reissu kuin vaan, että oltais lähdetty omin nokkineen sinne